Kertojen ääni -podcastissa sukellamme kirjallisuuden ja kirjoittamisen nurjalle puolelle. Tämä podcast on osa Aalho-mediaa ja minä olen Jukka Aalho. Tervetuloa Kertojen ääni -podcastin pariin. Tänään aiheena on pitkästä aikaa aivan kirjallinen jakso, jota itse asiassa kuuntelijamme Iida ehdotti vuonna 2021. Lupasimme silloin laittaa jakson listoille, että tässä se nyt tulee. Eli aina kannattaa ehdottaa, hiukan saattaa kestää, mutta hyviä asioita tulee ennen pitkään. Tänään siis aiheena on, mikä on novelli. Me käydään läpi sitä, että no mikä se novelli on, mikä on novellin määritelmä. Puhutaan ehkä hiukan novellin kirjoittamisesta. Puhutaan paikoista, jossa novelleja voi lukea ja sitten puhutaan novellin jännitteestä nykypäivän lukukentässä, kuinka suosittu novelli on ja miksi se ei ole niin suosittu kuin se voisi olla. Ja kuten aikaisemmat jaksot ovat pitkälti olleet haastattelujaksoja, jossa joku vieras on, että on nyt hiukan erilainen, niin laittakaahan palautetta tulemaan jukka@aalho.fi siitä, että on mitä te haluaisitte tai ette haluaisi nimenomaan Kertojen äänessä kuulla. Ja jos Iida kuuntelet, niin mukava, että olet vieläkin mukana. Lähdetään siis tutkiskelemaan novellia. Katso novellin määritelmä. Se on jotakin tällaista. Novelli on lyhyehkö fiktiivinen proosakertomus, jossa yleensä kuvataan kiinteässä muodossa keskitettyä tapahtumaa, erityistä mielentilaa tai yksilöllistä kehitystä. Avainsanoja lyhyehkö fiktiivinen proosakertomus tiivistää siis kiinteässä muodossa, sanotaan tässä. Jostakin toista paikkaa löysin tällaisen, että no, novellissa olisi sanoja noin 10 000-20 000, mikä nyt minun korvaan kuulostaa sitä, että no, tämä alkaa olla melkein pieno romaani. Raapaleessa nimenomaan novellin alamuodossa on tasan 100 sanaa, joten 100 ja 10 000 väliin mahtuu monenlaisia novelleja ainakin minun mielestä. No sitten, jos miettii sitä, että no, mihin termeihin tämä liittyy, tämä novelli, ja mitä sen ympärillä on, niin sieltähän löytyy vaikka tällaista niin kuin lyhyt proosa, joka on hiukan laajempi, monenlaisia lyhyitä kaunokirjallisia tekstejä kokoava termi. Sitten on proosaruno, joka tietenkin, koska runo mainitaan, niin jotakin runomaista siellä on, mutta jotakin proosaakin, kun proosaruno on kyseessä. Proosaruno ainakin minun korvaan viittaa nimenomaan sellaisen lyhyen, lyyriseen, jollakin tapaa ehkä hetkeen tai tunnelman keskittyvään asiaan. No sitten on pieno romaani, joka on tietenkin todella pitkä novelli tai lyhyt romaani, jotka sitten liittyvät tähän kirjallisuuden kenttään. Mutta sitten on tämmöisiä arkipäivän sanoja, niin kuin tarina, kasku ja satu. Ja minun mielestäni hän on näin, että tarina on se yleisrakenne siinä, että kuka siinä on, mitä siinä tapahtuu, mikä se jännite on. Tarina on se yleistaso. Mikä se voisi olla vaikka jossakin dinosauruspuistossa. Tarina on se, että joku on löytänyt mahdollisuuden tehdä dinosauruksia ja sitten ne villiintyy ja sitten tapahtuu paljon asioita. Se on se tarinan kaari. Mutta sitten tarinasta, samasta tarinasta voi kertoa vaikka monenlaista novellia tai monenlaista osasta. Voi kertoa sen vaikka proosarunnohna sen saman tarinan. No sitten on kasku, joka oletettavasti on jonkinlainen hauska tarina. Ja satu, joka sitten alkaa sanoa olipa kerran ja koostuu erilaisista fantastisista elementeistä ja sisältää yleensä myös jonkinlaisen opetuksen. Eli novelli asettuu kontekstinsa näiden eri aihepiirejä käsittelevän eri mittaisten tekstien kautta. Mutta novelleja sinällähän voi olla tyyliltään monenlaisia. Voi olla hauskaa novelleja, voi olla runollisia novelleita, voi olla hyvin suorasanaisia novelleja. Mutta tärkeitä elementtejä, jotka minun mielestä nimenomaan novellia määrittää, on se, että se on tarkkaan rajattu ja sanoiltaan jähmetetty lyhyt kertomus. Ja tarkka rajaus nimenomaan siinä, että sitten on kaikki turha jätetty pois. Se on sanoiltaan jähmetetty. Eli se on siinä mielessä fiktiivinen, tai se on kaunokirjallisuutta. Koska saman tarinanhan voi kertoa monella eri tavoin eri ihmiselle. Kerron sen tarinan siitä, kun putosin veneestä tai jotakin muuta vastaavaa. Mutta novelli on aina sanotaan se sama jähmetetty lyhyt kertomus. No sitten jos vielä tutkiskelee tätä novellin ja tarinan eroa, niin saduthan aina alkaa. Olipa kerran juustoa rakastava vuohi. Ja siinä saadaan
selville heti, että no mistä kuka ainakin on tämä tarinan päähenkilö tai tarinan ydin, juustoa rakastava vuohi. Ja kun taas novelli sitten, me voitaisiin aloittaa samasta tarinasta, vaikka näin. Keskelle siltä oli pudonnut pala jotakin, jonka Nuuskio ajatteli olevan korkeintaan puoli vuotta vanhaa Camembertti. Eli novelli, niin kuin huomataan näissä eroissa, olipa kerran juustoa rakastava vuohi. Lähdetään, jos ajatellaan elokuvallisesti, niin lähdetään sellainen hyvin laajasta otoksesta, jossa lennetään ehkä jonkinlaisen veden yli kohti New Yorkia. Ja sitten huomataan, että täällä on tällainen henkilö. Niin novelli puolestaan avaa monesti sitten tällaisella hyvin suoralla lähikuvalla jostakin tilanteesta, joka sitten novellin kuluessa jollakin tavalla kehittyy tai ratkeaa. Ja toisin kuin ainakin nykyisin Marvel-supersankarielokuviin, niin novelliin mahtuu yleensä korkeintaan yksi jännite. Eli mistä se tarina kertoo? Mitä ongelmaa ratkaistaan? Kuka haluaa jotakin ja mitä hän yrittää saada? Yksi jännite, yksi kohokohta, yksi ratkaisu. Ja voi olla myös, että sen novellin idea on se, että no se jännite ei vaikka ratkeakaan. Eli siinä on jotakin jännitettä ja sitten se ei ratkeakaan ja tarina loppuu, jolloin se jää sitten ikään kuin elämään sinne lukijan alitajuntaan tai lukijan mieleen. Ja toisaalta novellin jännite voi olla se, että no siinä ei ole jännitettä ollenkaan. Ja sitten tulee, aletaan puhua siitä, että no mitä lukija odottaa kirjallisuudelta. Lukija odottaa ehkä, että siinä on jonkinlaista jännitettä, jonkinlaista ongelmaa, jonkinlaista ratkaisua. Ja sitten kun sitä ei olekaan, niin sitten joutuu katsomaan peiliin ja miettimään, että no miksi minä tämänkin luin. Ja kannattaa nyt muistaa tässä se, että määritelmät monesti on hyvin liukuvia. Proosaruno ja novellin ero voi olla hiuksen hienoja ja joku toinen voi olla aivan eri mieltä kuin sinä siitä, että kummasta tässä on kyse. Ja myös kirjoittaja voi olla eri mieltä siitä kuin lukija. Mutta näin metaforan tasolla. Minä ajattelisin. Jos ajattelee metrilakua, niin sitä, jota ostetaan tuota torilta kokonaisena, se luultavasti ei ole metrin mittainen. EU voi sitä tarttua, mutta se ei ole metrin mittainen. Ja samasta tarinasta, samasta metrilakusta, tarina on siis se metrilaku, niin samasta metrilakusta saa monta novellia, riippuen siitä, että no mistä kohtaa sinä leikkaat sen metrilakun. Otatko sinä sen tarinan alun? Teet siitä sen, otatko sen lopun, otatko keskikohdan, mistä kohtaa sitä metrilakua, sitä tarinaa, kerrot sen novelli. Niin minusta se ainakin auttaa ajattelemaan sitä, että mikä se novelli on, ja kun ehkä jopa kirjoitat novellia, niin yksi tärkeimmistä kysymyksistä minun mielestä sinulle itsellesi on se, että no mistä kohtaa minä aloitan tämän novellin. Ja monestihan meillä on ehkä tendenssiä siihen, että me aloitetaan se liian kaukaa. Kun taas parempi novelli tulisi siitä, että me aloitetaan se hyvin lähellä sitä kohtaa, minkä jälkeen ei kannata enää aloittaa. Taitaa olla näin, että englanninkielisessä tämmöisessä kirjoittamisoppaassa puhutaan tämmöisestä teesistä kuin get in late, get out early. Eli joskus aikaisemmassa jaksossa tämä nyt se mainita, mutta että aloita kohtaukset, kirjat, novellit juuri sen jälkeen, kuin mitä ajattelisit, että se kannattaisi aloittaa ja lopeta ne juuri silloin, kun alkaa olla mielenkiintoista tavaraa menossa. Niin minä uskoisin, että sillä tavalla lukijan mielenkiinto säilyy. No sitten sinä mietit, että no hei, novellithan kuulostaa mielenkiintoista, missä minä voisin lukea näitä. Niin niitähän on muutamia klassikkoja, tai siis valtavasti tietenkin novellikalassikkoja on olemassa. Esimerkiksi Ernest Hemingwayn ensimmäistä 49 kertomusta. Siitä voi aloittaa, jos tykkää tällaista perinteisestä, ehkä jopa, en tiedä uskallanko sanoa toksinen, mutta sanotaan nyt vaikka näin. Niin, ja kaikki, minä muistan joskus lukiossa, kun oli novellianalyysi, ja novellianalyysi päästään vielä kohta. Mutta kun novellianalyysistä puhutaan, niin ratkaisuhan on aina se, että se novelli kertoo abortista. Jokaisen äidinkielen tunnin käynyt ihminen tietää, että ei kauheasti voi mennä pieleen, kun sanoo, että tämä novelli kertoo abortista, varsinkin jos kyseessä on Ernest Hemingway novelli. Ja tästä niin kuin ratkaisusta puhutaan kohta lisää. Mutta sitten lisää novelleja, esimerkiksi Tove Janssonin Näkymät on lapsia ja muita kertomuksia, muuminovelleja. Luulisin, että niihin on helppo tarttua, koska kyseessä on kuitenkin kaikkien rakastamat muumit. Sitten meidän kertojen ääni.fissä, eli kertojen ääni.fi, sieltä löytyy tarinoita ja novelleja ihan kokonaan luettavissa ja kuunneltavissa.
Eli siellä ainakin pääsee suoraan ytimeen. Ja jos satut olemaan jotenkin vaikka koulun tai koulutukseen liittyvä ihminen, oppilas tai opiskelija tai opettaja, niin käy katsomassa tuolla kirjoitajanaani.fi/tarinat. Siellä on kokonaisia luettavia novelleja niin äänenä kuin tekstinä. Ja sitten linkkaan tuonne jakson kuvaukseen myös meidän tämmöisen koosteartikkelin kuin suomalaisia novelleja netissä. Niin sieltä on sitten linkkejä eri paikkoja, mistä novelleja saa. Ja myöskin kertojen äänen jaksossa Muusa Radio 4, miksi novelli esikoiskirjailija Tommi Takkunen, niin puhutaan novellikokoelman tekemisestä. Eli kannattaa laittaa sekin kuuntelemaan, jos aihe kiinnostaa. Mutta sitten ehkä se kaikista tärkein, mielenkiintoisin juttu minun mielessäni on näissä novelleissa on se, että no miksi novelli ei ole suositumpi. Sehän kuulostaa siltä, niin kuin se olisi täydellinen kirjallinen paketti meille kiireisille tekoälyä ja puhelinta rakastaville ihmisille. Niin siinä on outo jännite, miksi nykypäivänä novelli ei ole suositumpi. Sehän on lyhyt, helposti luettava, kirjallinen, mikäli onkaan, pastirol pastille. Mutta minä luulen, että siinä on, no kysy ensin itse, että siinä on, miksi sinä et lue novelleja. Ja minä luulen, jos minä itse itseltäni kysyisin tuon kysymyksen, niin vastaus olisi jotakin tyyliin, että no, tuntuu hirvittävän työläältä aloittaa aina jokin uusi juttu. Siellä aina joutuu tekemään paljon työtä, että ymmärtää, että no mistä tämä novelli kertoo. Ja sitten kun on pääsemässä kärrylle, niin sitten se jo loppuukin. Minä luulen, että tämä on yksi tämmöinen, eli aloittamisen hankaluus ja tuttuuden puute. No sitten toinen voisi olla tällainen meidän koulujärjestelmään liittyvä suhtautuminen novelleihin, ei juuri tämä novellianalyysi kouluissa. Ja jos mietit, että no miten näihin novelleihin suhtaudutaan, niin sehän on se, ikään kuin novelli olisi jonkinlainen ongelma, joka olisi ratkaistava. Se on niin kuin joku derivata yhtälö. Ja jos et osaa sitä ratkaista, niin sitten olet tyhmä ja joudut nurkkaan häpeämään. Niin eipä ihme, jos tuntuu sitä, että ei novelleja halua lukea, jos aasinhattu aina näpsähtää kulmakarvoille. Niin tämä novellianalyysi asettaa novellit ratkaistavaksi ongelmaksi. Vaikka ne voivat aivan hyvin olla minusta mukavia tuokiokuvia ja kirjallisia napostelutuokioita. No sitten tietenkin mainittiinkin jo se, että niihin novelliin on hankala uppoutua. Novellikokoelmiin on ehkä hiukan helpompi uppoutua, jos niitä teemoja yhdistää joku, tai novelleja yhdistää joku teema, ja pääsee ikään kuin uppoutumaan siihen teemaan. Ja minä luulen, että se on yksi novellikokoelmien syy. No sitten ihan käytännössä, miten tämän novellin alennustila ainakin minun elämäni vaikuttaa, on se, että minultahan on tulossa esikoromaani Sivutien romaani nimeltään Basan Buxelta. Ja se on kolmesta tarinasta koostuva kirja. Ja se on nimenomaan Sivutien romaani, eikä Sivutien novellikokoelma, vaikka se koostuukin kolmesta tarinasta, jotka eivät tarinallisesti, elementillisesti, henkilöllisesti, tapahtumallisesti liity toisiinsa. Siinä mielessä samat henkilöt olisivat näissä kaikissa. Niin se on silti Sivutien romaani. Ja minua pelottaa sanoa tässä se, että no sehän voisi olla myös Sivutien novellikokoelma. Mutta erohan tässä on se, että Sivutien romaani myy 12 kappaletta. Sivutien novellikokoelma myy 2 kappaletta. Niin Sivutien tai romaanithan myy enemmän kuin novellikokoelmat, jolloin ei sitten brändillisesti edes kannata kirjoittaa novellikokoelmaa. Vaikka jostakin syystä tämä koko genre, aihe, tyyli jotenkin minua kutkuttaa. Minua on helpompi ajatella maailmaa novelleina kuin romaaneina. Niin sen takia kirjoitin Sivutien romaanin, enkä vaikka Tien romaania. Mutta siitä lisää tulevissa kertojenäinen jaksossa. Sivutien romaani on suomalaista ennakkotilattavassa, että kannattaa mennä sieltä tilaamaan, jos yhtään kiinnostaa. Sellainen on novelli. Tulipahan käsiteltyä tätäkin. Ehkä jos jotakin muistatte tästä jaksosta, niin muistakaa se metrilaku, etenkin kirjoittajana. Mikä on se minun metrilakuni? Mikä on se tarina? Mitkä ovat ne hahmot, jännitteet, teemat? Ja ottakaa siitä sitten joku pienempi slice alusta, lopusta, keskeltä, tai ehkä jopa alusta ja lopusta pikkuslaiset erikseen, ja laittakaa ne kuin Frankenstein novelli yhteen. Niin uskoisin, että sillä tavalla syntyy mielenkiintoisempia novelleja, ja syntyy nimenomaan ehkä määritelmällisesti novelleja, erotuksen esim. Vaikka tarinoihin. Ja kuten sanoin alussa, niin
laittakaa viestiä meille. Saa laittaa viestiä jukka@aalo.fi siitä, että mitä haluaisitte kertojen äänessä kuulla ja nähdä. No niin, ei muuta kuin ensi jakso. Lisää kertojan ääntä osoitteessa kertojenaani.fi. Voit muun muassa hakea vieraaksi, antaa palautetta ja lukea kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta. Minä olen Jukka Aalho ja tämä podcast on osa Aalho Mediaa.